Älä sä käytä nyt niitä, kun sit se näkyy tässä videossa muuten. Näkyykö niin noin? Joo. Maiskuta vaan. Kalle lähti vähän väärään suuntaan. Niin vähän puuskuttaa. Noniin. Vielä kerran. Ota. Kivasti se puuskuttaa. Tuli. Kalle oli perkele. Mitä vaivaa? Älä hei. Toisella puuttuu kengät ja toinen on tuolla. No, älä nyt ne on ihan hengästyneet. Joo. Saisit Ei ne maisteta. Toi on ihan kuin villihevonen. Antaa nyt vähän. Tää nyt on ihan fiiliksissä. Lettikin pääs. Noniin.